paikka syöttää, nyt se on Turkuvaa. Nyt on paikka ja ei mene! Eikö mene! Takana Hugo Kalle. Puolustaja paikata, Kolpi sisään, piestä vale. Laukausta, nyt on paikka, mutta mikä torjunta! Veini Vehviläinen! Tästä voi kova ehtoa tulla, jos tällainen torjutaan heti ottelun alkuun, mutta mikä on paikka? Olla keskinen, tulokkaiden piste, ykkönen tuolla loista syötä maalin eteen! Tapparalla on avoin paikka, ei onnistu! Nymerson on siellä potkellään, mutta ei mene kiekko. Paikka on rakentumassa siihen, mutta on ollut kyllä melkoinen start. Tästä on Tapparan ensimmäinen paikka, keskinen pelaa hyvin siihen tuulolalle. Ja sit jää vielä reboundin tuohon noin Halloranille, mutta ei mene siitä. Ja sitten vähän pari... Christopher vie kiekko, tarjoaa maalistolle, ohi, lekkas tulee ja hirmuinen torjunta. Hirmuinen haku Stefanos Lekkasilta. Jenkki syöksyy ja syöksyy Kalpalle vielä pienen saumaan. Siinä Jypi Christopher löytää kaadin eriin, mutta räpyläkäsi on edessä. Konkretisoituuko pelikansi hyökkäyspaine maalin teossa, kiekko maalin eteen! Vehviläinen pelastaa ilman mailaa! 4-1 on erittäin lähellä, pelikans vyöryä takaa.